Hei Harriet täällä. Mulla ei ole mitään erityisempää suunnitelmaa tämän videon suhteen. Että oikeastaan mun ainoa idea aamulla oli se, että mä pistän kameran pyöriin. Mä jotenkin yritin asetella sen tohon peilikappiin sille, että se ehkä pysyy siinä. Ja mä meikkaan ja höpin sen samalla. Ja sit voi olla, että mä leikkelen tätä sitten vielä ennen kuin mä lähetän tän katsoa, miten pitkä tästä tulee tälleen. Ja ylipäätään mitä mulla tulee mieleen, mistä mä ylipäätään haluaisin puhua, koska mulla ei ole siihenkään mitään ideaa. Mä vaan nyt ihan vedän täysin täynnä virtana. Et niin. Pitkästä aikaa ihan niinku kunnon konserttiin NS. Kyllähän tässä on jonkun verran tullut keikoilla käytyä, mutta mä katson tuohon viereiseen peiliin samalla, niin mä en välttämättä hirveästi katso tohon päin, mutta niin, ei ole pitkään aikaa ollut tämmöisellä niinku kunnollisella tai kunnollisessa konsertissa, varsinkaan Tampere-talossa. Musta tuntuu viimeksi kun me oltiin Tampere-talossa, taisi olla milloinkohan se oli. En mä muista kauanko siitä on jonkun aikaa. Mut kun siellä oli siis ne oli tehnyt tuossa Taru Sormusten herrasta niinku näytelmäversion. Niin me oltiin sitä kattoon. Kans meidän isän kanssa silloinkin, koska no, se hommasi ne liput. Niin se on varmaan viimeisin kerta, kun Tampere-talossa on tullut käytyä ylipäätään. Tosi vähän tulee käytyä, kun ensinnäkin aivan järkyttävän kalliit liput. Toisekseen ainakin mulla personally ei oikein sovi mun musiikkimakuun yleensä, mutta toi Nightwish on semmonen... En mä tiedä, mulla on jonkun verran muistoja niin Nightwishin kuuntelusta niin just niiltä ajoilta, kun me oltiin vielä niin Meerimajan kanssa kontaktissa. Mä sitä jonkun verran kuuntelin. Eve ei oikein niihin koskaan tykästynyt, eikä mäkään erityisemmin, mutta se oli mulle vähän niinku eka semmonen raskas bändi. Että mä vähän niinku löysin oman musiikkimakuni sen kautta pitkälti. Ja sitten, no mun ja Even musiikkimauto on sitten niinku pikkuhiljaa kehittynyt aika samanlaisiksi, mutta ne oli pitkään tosi erilaiset. Et mä olin meistä ainoa, joka kuunteli niinku minkäänlaista raskasta musiikkia tosi pitkään. Niin. Mä luulen, että tuosta orkesteriversiosta tulee hieno. Mä oletan, että ne on se Holopaisen itsensä käsialaa, koska sehän on tosiaan ihan älyttömän hyvä lahjakas säveltäjä. Ja nehän on paljon käyttänyt just orkesterijuttuja. Sehän on niinku sinfonista metallia. Nehän on käyttänyt tosi paljon kaikkia orkesterijuttuja niiden musassa muutenkin. Niin jos kun toi vielä Tampere Philharmonia, joka on tunnetusti aika hyvä orkesteri, ellei jopa Tampereen paras, niin luulen, että tulee aika hieno show. Et mulla ei ole hajukaan kauanko se kestää. Mä tiedän, että siellä pitää niinku vähän ennen 7 olla, kun 7 alkaa ja meillä on VIP-paikat, joten ei tarvi jonottaa tai mitään, niin ei se tarvi silleen ajoissa olla. Ja muuten kun nyt ei ole talvi, niin ei tarvi käyttää narikassa hirveästi aikaa tai mitään. Kun ei ole niinku ulkovaatteita järkyttävää määrää, niin se pystyy olemaan aika hyvin silleen vähän ennen kuin se alkaa, se riittää. Onko tää nyt mennään niinku tosi sokkona? Mä menen tässäkin tosi sokkona. Mä mietin, että meikkiä etukäteen oikeastaan yhtään. Mä vaan teen jotain ja toivon, että siitä tulee hyvä. Niin, mä katsoin, että Eve oli puhunutkin eilen pitkät pätkät tosta Meerimajasta. Mullakin on siitä paljon muistoja. Enimmäkseen just se, että mä huudan Evelle, että nyt niinku vedät välit tähän tyyppiin. Että sä tiedät hyvin, että tää niinku... Ensinnäkin tää sen ongelmat ei ole meidän vastuulla ensinnäkään. Ja silleen meillä meni niinku tarpeeksi huonosti jo valmiiksi siinä kohtaa. Niin viimeinen asia, mitä me oikeasti tarvittiin siinä kohtaa, oli se niinku lisästressi siitä. Ja sit kun just kai siellä oli joku pelko, että se tappaa itsensä, jos me hylätään se tai jotain, mutta kun ei se ollut meidän vastuulla, enkä mä usko, että se olisi semmoisen ruvennutkaan. Kyllähän se niitä itsemurhakirjeitä välillä lähetteli pari kertaa, vai oliko peräti 3 kertaa. Mutta se oli kuitenkin avun piirissä, että niinku riskit siitä, että se olisi onnistunut ainakaan, oli aika pienet. Sillä oli aika hyvä valvonta. Se vanhemmat oli täysin tietoisia siitä, että sillä menee huonosti ja sillä oli terapeutit ja lääkärit ja muut ja tälleen. Se oli niinku semmoinen, niinku, ei ehkä kovin hyvä tukisysteemi, mutta kuitenkin valvontasysteemi, että ei se olisi varmaan niinku, tai aika tarkkaan olisi saanut niinku suunnitella, tai aika pitkälle olisi pitänyt mennä, että se olisi niinku onnistuneesti voinut tappaa itseään. Mutta niin, se ei ollut meidän vastuulla, sen elämä, in any case. Mutta siltä se tuntui. Ja sitten kun se pisti meidät vielä lupaamaan, että me ei kerrota sen asioista kellekään. Tämmönen perusteinitarina tietysti, mutta
Mutta Eve sitten hyvänä ystävänä totteli, eikä kertonut koskaan kellekään ainakaan niin täyttä totuutta. Kyllä se aina välillä sanoi, että joo, Meerimajalla on tossa vaikeeta, mutta kukaan ei tainnut tietää siihen aikaan meitä lukuun ottamatta, miten pahas tilanne oikeasti oli. En mä tiedä paljonko se sen terapeutillekaan puhui, ei varmaan ihan hirveästi. Meille se kertoi ihan kaiken. Trauma rumppasi kaiken ja selitteli kaikkia asioita ja itse tuhosi ajatuksia ja lähetti kuvia siitä, kun se oli viilellyt ja kaikkea semmoista oikein hauskaa. Ja siitä on edelleen kyllä jäänyt jäljet, mä huomaan, koska yksi iso semmonen niin kuin ahdistustekijä tai semmonen niin kuin ahdistava asia mä oon huomannut on että jos joku kirjoittaa viestiä tosi kauan, niin se on meille semmonen niin kuin vähän semmonen triggeri, että sitä ei niin kuin sitä kirjoittaa palkkia, ihan sama kuka se on. Niin sitä kirjoittaa palkkia ei pysty kattoon kauan, että se sovellus on pakko sulkea tai jotain ja tulla takaisin vasta siitä, kun se viesti-ilmoitus tulee. Että sitä kirjoittaa, ei pysty kattoon kovin kauan. Vaikka olisi ihan 100% varma, että se viesti tulee olemaan niin positiivinen ja hyvä asia. Niin ihan vaan se pitkä viesti, se ajatus siitä, niin se jotenkin laukaisee jotain. En mä tiedä. Mutta se on semmoinen, mitä mä oon huomannut. Se ei erityisesti haittaa elämää, just sen takia, että se on niin helposti vältettävissä. Niin älä katso sitä kirjoittaa palkkia. Tuu takaisin siihen sovellukseen, sit kun se viesti on tullut. Että se ei silleen niin kuin vaikeuta elämää erityisesti. Mutta kyllä sen huomaa sen reaktion sitten, jos joku kirjoittaa pitkään. Niin sitten on heti semmoinen, että tai niin kuin sitä ei pysty kattoon, se rupeaa niin kuin heti ressaamaan. Se on jännä. Niin. Se tuosta Meerimaista tuli lähinnä mieleen. Onks noin ihan hyvät? Menkö? Et niin. Sen takia tuosta Nightwishista on vähän silleen melkein huonotkin muistot just sen takia, että se on niin selkeästi yhdistyy Meerimajaan. Mutta niin. En mä usko, että siitä tulee mikään ongelma. Ei ne biisit niinkään, koska mä en edes muista hirveästi niitä biisejä nimeltä tai mitään, ei se mitään triggeröi. Mutta se nimi välillä on vähän silleen, se muistuttaa niinku Meerimajasta heti. Ei se ole triggeri varsinaisesti, mutta se ei ole. Mutta se on kuitenkin vähän niinku muistutus aina. Et se on silleen. Niin. Mitäs mä tekisin? Missä mulla on kaikki? Kaikki mun rakkaat pensselit, onko täällä? Tässä, tätä mä etinkin. Tämmönen oikein kunnon meikkitubettaja-video. Niin, mistäs muusta mä vielä höpöttäisin? Toi mulla on tuli mielen päällä. Olisi pitänyt ehkä miettiä vähän pidemmälle, että mitä mä tästä puhuisin. No vaikka nyt tästä päivästä, tässä ei ole kyllä. Siis opintoja tuli tehtyä jonkun verran. Siis ihan hyvin sai opintoja tehtyä. Mut huomaa kyllä just, että ei ole nukkunut hyvin, että toi unen laatu on aika olematon. Ja sit just siinä nukahtamisessa kestää, niin mä oon oikeesti miettinyt sitä melatoniinia. Et sit jos sais niinku unta edes aikaisemmin, niin auttaisiko sekin jo. Mut pitää katsoa. Mun mielestä meillä on vielä melatoniinia jossain, me yhteen aikaan käytettiin. Pitää katsoa, onko se mennyt jo vanhaksi. Toivottavasti ei. Et se on yksi asia. Mut tosiaan opintoja tuli tehtyä. Varsinkin psykaa. Kun mitähän nyt on ainakin 2 psykan kurssia tänä vuonna. Ehkä jopa 3. Mut tosiaan ainakin se yksi niistä on semmonen, että sitä voi tehdä ensi kesään asti, niin se ei ole nyt prioriteetti tässä kohtaa. Mutta toi toinen, mitä mä nyt tänään aloittelin, on sellainen, että se pitää tehdä niin kuin nyt joulukuuhun mennessä tämän syksyn aikana. Niin se on nyt prioriteetti tässä kohtaa. Sitä pitää ruveta tekemään. Ja valitettavasti se on myös niistä tylsin. Mutta onneksi siinä oli paljon semmoista, kun se käsittelee niinku psykologian tutkimusmenetelmiä ja miten niinku psykassa ylipäätään tehdään tutkimusta. Ja sitten siihen kuuluu myös joku, että pitää osallistua johonkin tutkimukseen. Ne laittaa sinne sen kurssin Moodle-sivulle jotain niinku tutkimuksia, mihin voi osallistua. Ja sitten niin piti tehdä se joku tietyn niin kuin aikamäärän edestä ja sitten lähettää niistä niin kuin osallistumistodistukset, niin sitten pääsee kurssista läpi. Se nyt on vielä ihan ok. Niin kuin se menee. Mutta ylipäätään noin niin kuin kaikki tutkimusmenetelmät, kaikki toi teoria sillä puolella,
Ja sit just toi niinku, kun just, no psykaan kuuluu jonkun verran myös niinku tilastotieteet ja tämmöset, mikä on niinku, ei yhtään huvittais. Mutta onneksi meillä on jo taustaa niistä vähän, koska me tehtiin viime kesänä niitä yhteiskuntatutkimuksen kursseja, missä oli vähän niinku kans niitä tutkimusasioita. Ja yksi kurssikirja, mikä meidän piti lukea yhteen tenttiin, oli nimenomaan tilastollisesta tutkimuksesta. Mikä no ei me ihan hirveästi taidettu saada siitä irti, mutta kuitenkin se on vähän niin kuin sitä teoriapohjaa jo, että tietää jotain tästä asiasta. Ja mä luulen, että se auttaa. Tuo on kuitenkin perusopintotasoinen kurssi, niin mä en usko, että se voi mennä kovin vaikeaksi. Et sitten kun jotenkin vaan niin käsittää sen, että käsittää niin ne käsitteet ja perusideat, niin eikö sitä jotain tuu. Et niin. Harmi vaan, että toi tylsin on nyt se kiireisin, mutta saapahan se ainakin alta pois. Et sit keväällä voisit tehdä sen ensinnäkin se kehityspsykan kurssi, sitä voi tehdä kesään asti. Ja sit kans, oliko se persoonallisuuspsyka se toinen, mitä me katsottiin? Mikä siis, jos me halutaan toi psyka niin kuin sivuaineeksi, niin ne on siis pakollisia, mitä pitää tehdä, että sen sivuaineen saa. Et näitä ei pääse pakoon, näitä kursseja, mitä me nyt tehdään. Se on lähinnä se järjestys, että missä vaiheessa ne haluaa tehdä. Ja tälleen. Mutta niin. Mitäs tuo näyttää? Aika jees. Eve sanoi, että se puhuu eilen tuosta Eerikistä ja Eerikasta. Sitähän me ei olla paljonkaan avattu ihmisille. Terapeutti tietää tietysti, mutta siis kun osien välillä voi olla kaikenlaisia niinku suhteita, koska osat on niinku periaatteessa tavallaan niinku alitajunnan luomia hahmoja. Ei voi sanoa varsinaisesti, että sen ihmisen luomia hahmoja, koska ihminenhän ei voi itse päättää tai silleen tietoisesti päättää, että millaisia osia tulee, vaan alitajunta tekee sen siltä pohjalta, mitä aivot kokee tarvitsevansa. Niin osat voi olla vaikka parisuhteissa, sisaruksia, verivihollisia, kaikki on mahdollista. Niin siis mä ja Eerikahan ollaan siskokset, mitä kukaan ei ikinä usko, koska me ollaan niin päinvastaiset. Mut Eerika on periaatteessa niinku mun pikkusisko, koska mä näen Eerikan niinku itteni vähän nuorempana, niin se on periaatteessa niinku mun pikkusisko. Ja siis kun, mä en tiedä, oliks niissä missään Debunkin D&D-videoissa, missä katoit noista pseudomuistoista mitään. Mutta siis persoonilla voi olla vähän semmoset niinku omat semmoset muistot, jotka on niinku just sen niinku alitajunnan tuotosta. Että vähän niinku muistais, että olisi ollut joku oma elämä joskus. Että se vähän just liittyy siihen se, että myöskin niillä voi olla niinku sisarussuhteita tai tämmösiä, koska ne voi olla muistavinaan niin kuin jotain tapahtumia. Ja tosiaan suurin osa osista tietää, että ne muistot on niin kuin pseudomuistoja, että ne ei ole niin kuin todellisia. Mutta ne muistot voi vaikuttaa niin kuin osien välisiin dynamiikkoihin ainakin teoriassa. Niin justiin, mutta mä ja Eerika tosiaan, vaikka sisaruksia ollaan, me ei olla koskaan tultu toimeen niin pitkään kuin mä oon ollut täällä systeemissä, kun Eerikahan tuli kauan mua ennen. Mutta niin kauan kuin me ja Eerika ollaan molemmat oltu täällä systeemissä, me ei olla yhtään tultu toimeen. Me ei ollut tosi niin päinvastaiset näkemykset kaikesta. Et se on ollut vähän rasittavaa varmaan niin koko systeemillekin, että me ei vaan olla tultu yhtään toimeen, koska me ollaan molemmat oltu niin läsnä tosi paljon, varsinkin just peruskoulussa. Niin se, että me ollaan oltu niin napit vastakkain, niin siitä on varmaan ollut kyllä haittaa koko systeemille oikeastaan. Meillä on ehkä semmoinen sama perusasenne, että me ollaan molemmat aika semmosia niin kuin järpäisiä ja semmosia niin tosi periaatteen ihmisiä. Mutta meidän periaatteet vaan I guess on sitten niin päinvastaiset. Ja niin kuin se, miten me nähdään maailma ylipäätään. Eerikalla on vähän semmoinen sankari kautta pelastajakompleksi. Eerika näkee niinku uhkia joka puolella ja kokee, että niinku se on hänen vastuullaan tavallaan niinku suojella kaikkia. Ja niin mä en niinku näe sitä ihan silleen. Kyllähän mä nyt silleen oon niinku varovainen ihmisten kanssa. Mut niinku ehkä mun asenne on ollut vähän enemmänkin semmonen, että niinku if you can't beat them, join them. Että mä en oo yrittänyt olla semmonen niinku sankari tai mitään. Että mä oon ollut mieluummin semmonen niinku adaptoituva. Ja sit vaan niinku totutellut erilaisiin tilanteisiin.
Ja Erika on vaan ollut semmonen, että ei, kun minä teen asiat juuri tällä tavalla ja te kaikki muut adaptoidutte siihen, että minä pysyn turvassa. Niin mä en ehkä ole ihan silleen sitä nähnyt. Mä koitan tehdä nestemäisen eyelinerin. Ja nyt sormet ja kaikki muukin ristiin, mikä menee ristiin. Että tää onnistuu, koska nestemäinen eyelineri on kamala keksintö. Tykkään sitä jäljestä, mitä se tekee, mutta sen niinku laittaminen on aivan järkyttävää. Se on noin pieni, mutta se muste läikkyy sieltä niin helposti. Katsotaan, mitä tästä tulee. Mihinkäs mä jäin Erikan suhteen? Mä en ihan hirveästi pystytä samalla puhumaan, mutta niin kai se on se pointti, että me vaan ollaan oltu niin erilaiset, että sit me ei olla vaan niinku pystytty toimimaan yhdessä. Ja sit justiin kun Erika on ollut niin semmonen niinku turvallisuus ensin tyyppi. Ja mä oon sit taas arvostanut enemmän tämmösiä niinku elämän kokemuksia ja muita. Et mä oon ollut ehkä enemmänkin, mä oon ehkä vähän liikaakin ottanut ehkä niinku riskejä. Ja silleen niinku tavallaan niinku sabotoinut ihmissuhteita ja tämmösiä. Tässä mä oon ollut tosi ilkeä ihmisille. Mutta sekin on ollut kuitenkin tavallaan suojeluvaisto. Koska kaikki ihmiset, keiden kanssa mä oon sabotoinut mitään niinku ihmissuhteita, on sit ollut kaverisuhteita, sukulaisia, ketä vaan, niin se on kuitenkin johtunut siitä, että mä oon nähnyt sen kyseisen ihmisen niin kuin uhkana meidän hyvinvoinnille tavalla tai toisella. Mun meni niin hyvin toi siipi. Ja sitten yksi väärä liike ja mä sotkin sen. Joo, ei toi eikä korjattavissa. Mun meni niin hyvin. Nyt se on vähän tommonen, se on pikkasen rikki tuolta päästä, niin uusiksi meni. Mut niin, mulla on poukkoilee ajatukset ihan täysin, kun mä yritän tässä meikata ja höpistä samaan aikaan. Mut niinku point being justiin, että mulla ja Erikalla on tosi erilaiset näkemykset about kaikesta tähän systeemiin liittyvästä. Niinku oikeastaan aina. Ja se on johtanut konfliktiin. Ja sit kun Erika on just varsinkin vähän semmonen dominoiva ja mikromanageroiva, niin se on myöskin helposti nähnyt mut ongelmana ja yrittänyt mua niinku sulkea ulkopuolelle sitä asioista. Koska se on ollut Erikan mielestä helpompaa kuin se, että yrittäisi jotenkin niinku tehdä jotain kompromisseja mun kanssa, koska se on nähnyt mut niin ongelmallisena, koska mä en niinku, I don't like, I'm so out of line sen mielestä. Et sitten sen mielestä on ollut vaan helpompaa sulkea mut pois kaikesta. Ja se vaan oikeastaan lisästä mun katkeruutta niin pitkän aikaa, totta kai. Koska sit mä koitan, okei, moi kuunnella. Kai mä oon sitten paha, jos kaikki sanoo mulle, että mä oon paha. Whatever. Se oli vähän se, mitä mä näin se. Niin sitten musta tuli just aika kiukkunen ja aika semmonen niinku no en mä nyt sano, että varsinaisesti niinku ihmisvihaaja, mutta en mä niinku hirveästi tai mä olin tosi semmonen itsenäinen justiin, että jos mä niin olin ihmisten kanssa tekemisissä, niin se piti olla mun omilla ehdoilla. Ja mun piti olla täysin varma siitä, että niin mä oon itse turvassa. Ja mulla on niin kontrolli tässä tilanteessa. Se oli mulle niin ihan ehdoton vaatimus. Nyt tosta tuli aika hyvä. Pidetään se noin. Mä en nyt rupea pilaa sitä. Mut niin, mulla on semmonen niin kontrollin tarve. Ja siihen on ottanut myöskin se justiin, että mä oon käynyt keikoilla vaikka Helsingissä ja tämmöisissä paikoissa, missä meitä ei tunneta. Koska sitten, jos mä sotken vaikka asiat jossain, tai jos mä sanon jollekulle vaikka pahasti tai jotain, me ei tulla ikinä näkemään enää sitä ihmistä, joten sillä ei ole mitään merkitystä. Se on se, niin kuin, millainen filosofia mulla on ollut tämmöisten asioiden suhteen. Et sitten jos niin kuin, just vaikka koulussa menee sotkeen jollekulle, tai menee sotkeen asiat joku kanssa, tai sanoo jollekulle toiselle oppilaalle vaikka pahasti, niin sit sillä oli aina niin kuin seuraamuksia. Vaikka se olisi ollut tässä vahinko, siis to be clear, en mä ole niinku tahallaan ollut. Tahallaan tietenkään niinku tai silleen niinku ilkeyttäni sotkenut kenenkään asioita. Mutta se oli just, että se oli semmoinen turvallisuusjuttu, että jos jotain vahinkoja sattuu, okei, mä oon tuntemattomassa paikassa, mä voin lähteä täältä koska vaan, ja sit kaikki on taas hyvin. Ja niinku, just mun ei tarvitse kohdata seuraamuksia siitä, että mä oon tehnyt jotain niinku väärin, koska se oli, en mä tiedä, nyt kun miettii, eikö siinä olisi vähän se taustalla niin se kokemus siitä, että mä teen aina kaiken väärin ihan sama, yritänkö mä tehdä asiat oikein vai en.
niin sit niinku might as well. Et sitten ei ole mitään järkeä jos yrittää, jos ei kerran, jos mikään ei toimi, ei niinku osaa olla ihmisten kanssa, niin miksi edes yrittää. Se oli vähän se, miten mä näin asiat. Et sitten se on ollut kyllä mä olis edelleenkin tai en mä tiedä, mä oon huomannut varsinkin silloin, kun mulla menee huonosti, henkisesti jollain tavalla, niin mulla tulee edelleen vähän semmonen hinku vaan lähtee johonkin. Yleensä Helsinkiin. Helsinki on mulle jotenkin semmonen, vaikka mä en ikinä asuisi Helsingissä, mulle ei voisi maksaa siitä, että mä asuisin Helsingissä. Niin jotenkin ihan vaan se, että kävelee pitkin Helsinkiä, ihan se tuntemattomassa paikassa, missä on tosi pienet todennäköisyydet, että törmää kehenkään tuttuun. Niin se vaan jotenkin tuntuu turvallisemmalta tai jotain. En mä tiedä. Noniin, tarvin täältä vaan yhden. Otin toisen paletin, mä tarvin täältä vaan yhden sävyn. Missä se on se yksi? Tuolla. Noniin, mä oon nyt höpissyt aivan puuta heinää tästä koko ajan. Musta tuntuu, että mä en oo saanut varmaan mitään järkevää. Mut mä lupasin, että näin mä teen. Mä olin päättänyt, että näin mä teen. Mä höpisen tässä samalla kun mä meikkaan. Tää rupeaa pikkuhiljaa olemaan valmis. Mä en varmaan tän kummempaa tee. Nyt mä kyllä mietin, että pitäisikö mun ottaa toi musta huulipuna. Kerrankin jos semmonen hyvä hetki laittaa sitä. Ehkä on pitäis. Se on mun semmonen niin signature ja mä tulet varmaan olen kuitenkin edessä tän koko illan. Eve ei oo tänään hirveästi näkynyt. Jostain syystä mä en tiedä missä se on. Noniin. Hohtaa kivasti. Sitten vielä. Onks tässä terää? Ei. Kohta on. Noin. Mä päädyin tämmöiseen tosi simppeliin meikkiin, mitä mä oon tosi usein tehnyt. Tai mä tiedän, ei tää varmaan joidenkin standardeilla ei oo simppeli. Mut mulle tää on tosi simppeli ja tosi semmonen basic siihen verrattuna, mitä mä tykkäisin tehdä. Mä tykkäisin tehdä eyelinerilla kaikkea kivaa ja hienoa, mutta mulla on tosi harvoin aikaa. Silloin kun mulla on aikaa, mulla ei ole kärsivällisyyttä siihen. Koska just sen takia toi nestemäinen eyelineri on niin semmonen rasittava ja tällä kynällä ei vaan saa sitä samaa efektiä. Sitten sormella vaan erittäin sotkuisesti. Joo, aika hyvä. Aika hyvä. Tätä aina jotkut kanssa ihmettelee, että miten mä en yhtään, tai miten mun silmät ei tärähdä tosta, kun mä menen näin lähelle tällä kynällä. Ei se vaan tärähdä, en mä tiedä, onko se vaan tottumiskysymys vai mitä. Tätä on kuitenkin jonkun aikaa tehnyt. Mutta ei se vaan ei tärähdä. Eri asia sitten, jos osuu tuohon silmänmunaan vahingossa, mutta aika harvoin osuu, koska mä oon niin hyvä tän kanssa. Se on nyt aika tasainen. Suht koht. Täällä on kauhean lämmin jostain, sitä on koko ajan vähän lämmin. En tiedä mikä homma. Puuttuis tässä vielä jotain? No mä laitan tän paussille. Mä viimeistelen tän vielä, pistän noin lakat ja muut ja sit mä näytän vaatteet vielä. Noniin, päädyin lopulta tosi simppeliin asuratkaisuun, että ristiä ja vähän ketjua ja mietin nahkatakkia, mutta päätin sitten olla ottamatta. Tää näytti vähän kivemmalta. Mutta näillä mennään. Ei mulla muuta.